syyllistämään tai muutakaan. Tai niin kuin poliisia tai muutakaan niin kuin valtion tällaista kyseessä olevaa asiaa, niin mun mielestä niin kuin tässä pitäisi niin kuin lähteä ratkaisemaan näitä asioita vanhukselta juuripohjalta asti. Että kyllä tämä on vähän sellaisia tunteja, niin kuin, että oikein tiedän, että miten tämä oikein käsittää se loppujen lopuksi. Että tuli vähän niin kuin epärealistista välistä ja sellainen tilanne, jotta sitä oikein itse tiedä, kuinka sitä käsittelisi, mutta kyllähän sitä on paljon niin kuin tunteiden puolesta, jotta erittäin niin kuin omaa sille ja tällaiselle, niin se on erittäin niin kuin kauhea tapaus ollut. No, alustavien tutkimusten mukaan niin tämä ampuja tuli luokkahuoneeseen takaviistosta ja sitten ryhtyi ampumaan näitä luokkatovereitaan ja heistä monet pakenivat luokassa pulpettien pöytien alle ja hän sitten ampui heidät. Ja kuin ihmeen kaupalla henkilö, jota hän oli ampunut, niin pääsi pakenemaan sieltä luokasta ulos. Alustavasti ne olettivat, että hän on loukannut itseään, kun hän oli hypännyt luokan ikkunasta pois. Mutta myöhemmissä havainnoissa sitten huomattiin, että hänellä olikin ampumahaava päässään. Herra, me rukoilemme kaikkien koulujen ja oppilaitosten puolesta. Auta, että tällainen murhenäytelmä ei enää toistuisi. Auta niitä, jotka pelkäävät mennä kouluun. Anna opettajille ja kaikelle henkilökunnalle voimia heidän tärkeässä työssään ja oppilaille halua tehdä työtä tulevaisuutensa hyväksi. Auta, että kouluissa ketään ei jätettäisi yksin eikä ketään kiusattaisi. He was a man with two faces. In a school, a silent, gentle boy who got quite good remarks. So I think most of the teachers, almost all the teachers, thought that he was a very good student. But then he had another face. If I now look back at this week, I think that it took almost maybe 2 days before I understood that this was it was a mass murder. It was one of the biggest accidents that has happened in Finland after the Second World War. Everybody's silent. Nobody wants to speak, everybody is just putting the candles on. I think the reason why this happened is that Finnish people, they don't know how to speak. Or Finnish men, they don't know how to express their feelings. I was in New York City for September 11th, and to come here, I thought this was like the safest place in the world. And I guess it was until last Tuesday. And so it's just crazy. Like, I had no idea that this would happen ever here. Se on tietysti hyvä kysymys. Meillä, jos ajattelee meidän tilannetta, 85% meidän nuorista ja lapsista voi todella hyviä. Meillä on paljon hyvinvointia. Mutta sitten meidän ongelma on se, että meillä on tällainen marginaaliryhmä, jotka voivat todella pahoin. Ja se, että myös hyvinvointi tuo pahoinvointia. The boys from the age from 16 to 21 to 22, those who are alone seem to be the very critical group at the moment. Jos vanhemmat ovat kiireisiä, niin silloin käy hyvin herkästi niin, että nuori uppoutuu internetin maailmaan ja sitä kautta sitten tulee semmoisia vaikutteita, jotka nuorelle kasvavalle ihmiselle eivät ole oikeanlaisia ja sitten pääsee tällaista tapahtumaan.
I had to go to tell to the students and the staff what has happened, what had happened. Because of the mobile contacts, I know that many of the students already knew that there has been killed. Kun tulee ilmoitus, että tällaista tapahtuu, niin sitä ei ole niin kuin uskoa todeksi. Ja kun meni sinne paikalle, siihen viereseen tai ihan koulun kohtuu lähelle, ajattelin, että tämä ei voi olla totta. Eikä siinä vaiheessa uskonut, että näin paljon kuolonuhreja siellä tulisi. In Holland we find it very strange that young people can buy guns, for instance. How do you respond on that? That's a difficult question for me. I personally have never liked guns. It seems to me that it's too easy to get the permission for a gun like that strength as he had. What can you buy here? Well, the craziest things I've heard is that biker gangs have used RPGs against one another here. They use improvised explosives. Siitä on keskusteltu jo jonkin aikaa myöskin Tuusulan Jokelan tapauksen jälkeen, ja tämä on kyllä nyt muuttumassa meidän aselaki. Usko, että siitä pystytään kokonaan parantumaan, tai sitä haavaa saadaan kokonaan poistettua. Tästä jää arpi niin meille tänne paikkakunnalle, kuin myöskin sitten koko suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja toivon niin, että nyt kun tästä eteenpäin mennään, niin ihmiset todella ottaisivat opiksensa ja maailmassa otettaisiin opiksi niitä asioita, mitkä ovat nyt todennäköisesti tähän tilanteeseen täällä johtaneet.